Morjesta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Miksi juuri hän osio taas palaa pitkältä paluutaan ja minäkin pyrin taas tämän kuun aikana tästä tiepäin tekemään lisää videota, koska nyt mä oon päässyt vähän rytmiin mukaan, kuten viimeksi kun tein Last Duelistakin mietevideon. Tosissaan en ole tehnyt pitkään aikaa miksi juuri tehdä videoita. Viimeisimmistä minä taisin tehdä miksi juuri tehdä videoita taas liittyen Daniel Craigin, jolle väärin muista taisi johonkin ihan muun henkilöön. Ja mä oon tykännyt tehdä tätä videoa näitä ehkä enemmän, koska tässä samalla kuitenkin avautuu myöskin teille mun suosikkinäyttelijät, plus myös mukaan lukien nämä mietteet heidän elokuvistaan ja kuinka paljon sitä ajatuksista on muuttunut niiden varrella. Lujaasti ja runsaasti. Kyllä, nyt on aiheena hyvin mielenkiintoinen herrasmies, joka on oikeastaan ollut kankailla jo vuodesta 1975 lähtien. Tässä nyt emme puhu mitenkään näistä TV-sarjaesiintymisistä, koska haluan nyt painottaa tässä kohtaa jo elokuvat tämän henkilön kohdalla. Ja kyseessä on siis Christopher Lloyd, joka on meikäläisellä ollut tuttu siitä lähtien, kun näin ensimmäistä kertaa en palu tulevaisuuden elokuvaa, vaan elokuvan nimeltä Ville Vallaton vuodelta 1993 tai 4 muistaakseni. Ja näin tämän kyseisen elokuvan VHS-muodossa silloin, kun meillä oli vielä täällä Äänekoskellakin videovuokraamoita, muistaakseni ainakin pari kappaletta. Ja mentiin papan kanssa katsomaan jonkunlainen elokuva. Meillä silloin aina, kun mentiin katsomaan elokuva, aina vain yksi elokuva piti ottaa mukaan. Sitten kun tuli Film Towni, meikäläinen oli vähän hieman ronkeli, mutta se oli semmoista aikaa. Those were the days, kuten Bunker ja Edith sanois tässä vaiheessa. Anyway. Tosissaan siitä lähti meikäläisen niin sanottu fascinaatio tätä näyttelijätä kohtaan. Mulla on monia muitakin näyttelijätä, kenestä mä haluaisin antaa puhetta. Niin kun haluaisin puhua Paul Newmanin elokuvista, Robert Redfordin elokuvista ja kaikista muistakin semmoista, ketkä on mun ikisuosikkia. Mutta mä haluaisin näissä seuraavissa Miksi juuri on videoissa, mitä mä teen sitä randomisti tämänkin kuukauden ja varmaan tulevissa aikana. Mä en puhu myöskin semmoista näyttelijästä, josta en hyvin paljon oikeastaan puhutakaan mitään. Niin kun roolipuolisesti, että missä hän on ollut mukanakaan. Ja Christopher Lloyd, joka on tänä päivänä 83-vuotias vanhus, edelleenkin jatkaa näyttelyä, on ollut muutamissa pienissä roolijutuissa mukana, joista viimeisin nörteille ja populaarikulttuurihirmuille varmaan on tunnettu Rick and Morty live action, tämmöinen niin sanottu mainosversio liittyen tähän johonkin mainostukseen. Ja heti hän fanipostit jylläsivät, että sitä miestä voisi tullakin Rick Sanchez-hahmo sitten live action muotoon, mutta vähän voisi laukkaa vähän ei nämmösiä liikaa joskus. Mutta kuitenkin Christopher Lloyd on tosissaan ollut monessa erilaisessa projektissa mukana. IMDb:n taustatietojen mukaan 228 projektia näyttelijänä, TV:t, mainokset, TV-esiintymiset, elokuvat, sun muut varmaan mukaan lukien, mutta ja jos nyt puhutaan herran tunnetuimmista elokuvasarjoista, ne ovat tietenkin Addams Family-elokuvat ja Back to the Future. Mutta monessa muussakin on mies ollut mukana. Ja omalla kohdalla mä voin sanoa, että tästä listasta löytyy multa ainakin ehkä kolme semmoista suurinta suosikkia, missä on ollut mukana. Ja mä en ole ihan kaikkia häneltä nähnyt. Eli muutama, missä mä oon nähnyt, niin mä en muista varmaan leffoinenkaan oikeastaan mitään paljon sieltä täältä taustalta katsottuna. Mutta kuitenkin pyrin taas teille tarjoamaan tässäkin vaiheessa tällaisenkin nimisen herran, eli Christopher Lloydin uran alkuvaiheessa tähän päivään vain ja ainoastaan elokuvien sisältöä. Ensimmäisenä tosissaan oli vuonna 1975
eli 1975 valmistunut elokuva nimeltä Yksi lensi yli käen pesään. Itse näin kyseisen elokuvan vuonna 2005 tai 06 tai 07, itse asiassa varmaan 06 varmaan tarkemmin katsottuna, ei korjaa, 2004, koska yläaste aikana meillä oli tämmöinen mahdollisuus käydä tämmöisiä erilaisia kursseja, ja totta kai kun tuli elokuvakurssi vastaan, meikäläinen oli saman tien haukkana valmiina sitä katsomaan sitten tietynlaisia elokuvia. Samaisen kurssin aikana tuli nähtyä Psykot, Notting Hillit ja Korjainen elämä on ihanaa, ja sitten Chaplinin poika muistaakseni taisi olla yksi elokuvista, ja tietenkin tämä Yksinäisyys yli käen pesään. Ensimmäinen leffa, minkä me nähtiin kurssin aikana, oli toi Psyko, se pelästytty meikäläisen, voisiko näin se ensimmäisen kertaa niin kuin in full form. Siitä lähti meikäläisen suuri rakkaus Hitchcockin elokuvia kohtaan. Ja sitten se oli toi tiistaisia päiviä, kun meille pidettiin näitä kursseja. Ja me aloitettiin muistaakseen aika aamusesta, joskus noin 8 jälkeenkin. Ja me katsottiin varmaan näitä elokuvia silleen pätkissä, että me ei katsottu tiettyä kokonaisesti, mutta jos katsottiin kokonaisesti, niin me pidettiin sinne sitten välissä ruokataukoja, selkettiin myöhemmin tai jotakin sinne suuntaan, että tästä on pitkä aika. Muistelen ihan eri tavalla näitä asioita, mutta kuitenkin näitä tuli katsottua. Ja Yksinäisyyden käämpässä oli ensimmäinen tämmöinen niin sanottu draamapiikki meikäläisen kohdalla tutustua draama-elokuviin. Ja tää on edelleen mun hyllyssä. Tää on yksi mun suosikin draama-elokuvia vielä kaikilla 70-luvulta ja 70-luvulta tuli minun mielestäni ne parhaimmat elokuvat niin kuin kaikessa valaisuudessaan. Ja valoisuudessa niin sanotusti. Christopher Lloyd näyttelee tässä elokuvassa Tabor-nimistä botilasta, jonne tämä, joka on tämmöisessä, onko tämä nyt sitten, mikä nyt olisi oikea nimitys tälle paikalle, tämmöinen mielisairaala niin sanotusti, ja hän oli pysynyt tämän elokuvan aikana sitten ihan roolissaankin mukana. Ja mä muistan, kun ensimmäistä kertaa katsoin tätä leffaa, niin koska tämä tapahtui muistakaa sitten siis niin kuin vilvauttoman jälkeen, kun monien vuosien jälkeen tai mutta tässä on muutenkin leffa tullut vastaan sen myötä, mutta kun mä rupesin katsoa tätä leffaa, niin Christopher Lloyd näkyy tässä ja sitten Danny DeVito näkyy tässä leffassa ja Jack Nicholson, mutta ei mielenkiintoinen castingi. Ja tässä myös näkyy muun muassa, oli jos se väärin muista, niin Vincent Chiavellikin näkyy tässä mukana, joka näytteli myöhemmin elokuvissa Ghost ja sitten muutamissa Danny DeVito-elokuvissa. Ja sitten tässä oli muun muassa Nurse Ratchetia näytellyt Goddamn, se naisen näytteli nimeä muussa, että mä en rupea sitä keräämään, mutta se oli kanssa mukana tässä näin. Ja totta kai Scatman Crothers, joka sitten näytteli Nicholsonin kanssa seuraavaksi hohdossakin. Ja mutta tosissaan jo hyvin suhteellisen pikkuinen rooli Lloydilla tässä leffassa kuitenkin on, mutta semmoinen hyvin ikimuistoinen tietyssä kohtaa. Ja täytyy kyllä myöntää, että kyllä niin kuin Lloydiltakin käy tämmöiset hullun roolit. Ja ihan semmoinen hyvä alkupään ura. Siinä tiedä, mä en sitten tullut semmoisen, mitä mä en itse kyllä nähnytkään. Tässä nyt kun katoin tätä listaa tuossa eilisen aikana. Sitten mulla on kuitenkin listalla katsoa jossakin vaiheessa elämän vartta tämä Mr. Mom-elokuva, missä hän on mukana, jossa on mukana tosissaan tämä meidän paras Batman, eli Michael Keaton on mukana siinä, eli Batman vaihtamassa vaippuja. Anyway, olkuva eikö olla, eli tämä Mel Brooksin leffa, olen nähnyt kyseisen elokuvan, mä en kyllä leffasta muista niin paljon, mutta mä kuitenkin muistan, että Christopher Lloydkin on mukana siinä ja Mel Brooks tekee muussa siihen tuplan rooliin. Samaisena herran vuonna Christopher Lloyd teki niin sanotun Star Trek-roolin ja en ole nähnyt tätä taksisarjaa, minkä hän teki silloin 70-luvun aikana ton
Andy Kaufmanin ja Danny DeVitton kanssa, mutta ainakin sen, mitä mä luin tietoa, niin tämä hahmo, mitä hän näytteli siinä, niin oli Star Trek-fani, jotenka mielenkiintoista, että hänet valittiin tähän Star Trek-elokuvan rooliin sitten. Ja mutta olen, kun olen nähnyt tätä elokuvaa, mä en oikein Star Trek, tämmönen, nyt mä katson sen niitä paljon, mutta mä joskus voisin kyllä kokeilla tätä näin, koska on se mielenkiintoista nähdä, miten hän toimii Klingonin roolista. No sitten tämä leffa olen nähnyt, mutta mä nyt tässä koitan katsoa tämän vuoden aikana aika paljon tämmöisiä jotakin skifi-klassikoita kieltä pois. Mulla nimittäin on mielessä katsoa Logan's Run ensimmäistä kertaa ja sitten muun muassa toi Zardos, missä Sean Connery kulkee yllättävän nahkaisissa uittereissa. Mutta sitten tämmöistä mä rupesin katsoa yksi päivä tässä, ja sitten mä olin aika, siinä vaiheessa aika väsyneessä tilanteessa, että mä katson vähän myöhemmin, mutta hän on tosissaan ollut mukana elokuvassa The Adventures of Buckaroo Banzai Across the Eighth Dimension, mikä on tämmöinen mielenkiintoinen elokuva. Ja hän näyttelee siinä hahmoa nimeltä John Big Boot. Ei ole vähän niin kuin silleen ränskäläisittäin byyt, tai tämmöinen näin. Ja tämä leffa mulla on vielä silleen, niin katseluvaiheessa niin toisen kertaa, mutta mä kuitenkin muistan, että tässä on mukana Lloydin lisäksi tosissaan Peter Weller, muun muassa Jeff Goldblum ja toi John Lithgow ja pari muutakin isoa nimeä kanssa on mukana. Ja sitten 85, totta kai suurin hänen tunnetummista rooleistaan tuli sitten Robert Bob Zemeckisin ohjauksissa elokuvassa Paluu tulevaisuuteen. Ja kaikella kunnioituksella, jos kommenteissa haluatte olla ystävällisiä minulle, niin, ja minulla on teillekin ystävällinen sitten, niin mä sanon suoraan, Back to the Futurein ensimmäinen elokuva on ehdottomasti mun mielestä parhaita elokuvia täydellisessä muodossa. Jatko-osat ovat hyviä jatkumoita näille kaikille elokuville, näille ekalle elokuvalle. Josta mun mielestä kolmannen kyllä mun mielestä saa vähän liikaa tätä rapaa niskaan, koska ei se kuitenkaan niin huono mun mielestä ainakaan ollut. Mutta ensimmäinen Paluu tulevaisuuteen oli tosissaan sille, että mä näin tämänkin vähän myöhemmin, eli Ville Valtomelläkin mä näin tämän näin vähän myöhemmin itse. Ja tosissaan niin tässähän elokuva trilogiassa Christopher Lloyd näyttelee hahmoa nimeltä tohtori Emmett L. Brown. Tässä on muistakin sinne L-sinä keskellä. Ja hän oli tämmöinen hulluhko tiedemies, tämmöinen niin sanottu, joka halusi pitää itsensä varmaan hyvässä kurissa, mutta eipä nämä pitänyt, kun hän loihti melkeinpä tyhjästä varmaankin itselleen aikakoneen, jonka alun perin piti olla jääkaappi. Joo, se piti olla jääkaappi, mutta joo. Ja eikö olisi jääkaappi vai ihan joku muu? Joku semmoinen ihan erikoinen kapissa piti olla, mutta anyway kuitenkin niin tätä leffaa sitten pyöriteltiin ympäri eri studioita, vaan Disneykin oli sitä mieltä, että ei me ruveta tämmöistä leffaa ottaa, missä poika rakastui äitiinsä, mutta sehän tapahtuu vasta minnillisessä, ei sillä mitään väliä, menkää muualle. Ei muuta kuin Steven Spielbergin yhteyttä ja siinä sitten loppu on historiaa. Mutta on mun mielestä Christopher Lloydin parhaimpia roolisuorituksia ihan siinä mielessä, että hän pystyy ottaa tämmöisen hullukon roolin niin kuin tämmöiseen vähän komedialaisempaan makuun tässä vaiheessa verrattuna siihen Käypäsä-leffaan. Mun mielestä se niin huomaa, miten Christopher Lloyd niin kuin, tavallaan löytää just semmoisen niin sopivan hulluuden niin kuin, tämmöisen maandisen komedian niin kuin, version siitä. Ja mun mielestä Jay Fox ja Lloyd pelaavat hyvin niin kuin yhteen näissä kaikissa kolmessa elokuvassa, vaikka kolmas on kuitenkin vähän ihan ok tänä päivänä mullekin vielä, mutta enemmän mä kuitenkin balanssoin kuitenkin tämän ensimmäiseen suuntaan, koska tää on oikeasti ihan perfectly written movie, period, niin kuin mun mielestä. Sitten samaisena herravuonna 1985 ilmestyi ensimmäinen lautapelielokuva kautta
leluelokuva, jos näin käsittelee, nimeltään Clue, eli suomeksi Cluedo pelaa henkesi edestä. Itsehän pelasin lautapeliä, tai yritin päätä tiettyjen koulukavereiden kanssa samalla luokalla kun oltiin, ja tämmöinen lautapeli löytyi meidän luokasta. Päästiin puoleen väliin ja kaikki, että tämä on tylsä peli, ei tarvitse muuta pelaamaan. Mutta silti kuitenkin meikäläisen suonissa virtaa semmoinen into päästä katsoa jotain rikollisuuteen ja murhiin liittyviä asioita. Mutta ainoastaan kuitenkin mysteerin valossa. Että niinku, who did it, who done it? Ja sen takia Knives Out on yksi mun suosikkileffoja tänä päivänäkin. Ainakin tämän tarkattoman leffan. Had no idea, miten leffa voi päättyä. Mä oon silleen, että holy dang! Ja tänä vuonna tulee Knives Out 2. Oh yeah. Mutta Cluedo, tai Clue, niin sanotusti on hyvinkin upeahko paketti. Ja siinä on roimakasa näyttelijöitä. Muun muassa edesmennyt poliisopisto kakkosen tuttu näytteli. Howard Hesseman on mukana tässä leffassa. Rest in peace, Howard Hesseman. Ja mut muun muassa mukana on Christopher Lloydin lisäksi myöskin. Nyt on pakko luontaa, koska tää on aivan jäätävä castingin porukka oikeesti. Osa on ihan mun suosikkeja, niin kuin lisää jotenkin. Aileen Brennan, Tim Curry, Madeleine Kahn, yksi mun suosikkomedian näyttelijöitä, Michael McKee, Martin Mull, Leslie Ann Warren, tulkaan siellä, Colin Camp, poliisopistoelokuvat, ja sitten täällä on vielä pari semmoista, ja totta kai niin Hopper Hesseman, mutta niin kuin siinä mielessä tämä on siinä mielessä hieno leffa, koska tämä ohjaaja on Jonathan Lynch, joka teki myöhemmin yhden äärettömän hauskan synkän komedian Greed, tekokohdan Greedy, missä oikeasti on mun mielestä Michael J. Fox ja Kirk Douglas vetää taistelee toisiaan vastaan hyvin komediallisessa mielessä. Ihan mielettömän hauska leffa, kannattaa kokeilla, jos tulee vastaan Greed, tai Greed muistakseni. Ja tässä Cluedon elokuvassa Lloyd näyttelee professori Plum, mä en muista mikä se on se suomenkielinen nimi, mutta kuitenkin tämä leffa on tosissaan perustunut tähän Ravensburgerin, peliin, lautapeliin, ja tämä kartano on muokattu täysin samanlaista kuin se lautapeli huoneita myöten, ja kaikki nämä murha-aseekin näkyy tässä leffan aikana, ja sitten niin nämä hahmot on näitä pelinappuja tavallaan, mikä kulkee niin paikasta paikkaan. Ja tästä leffastahan tehtiin se versio, missä eri teattereihin aikana tuotiin kolme eri versiota, missä oli kolme eri loppua, mutta nykyään kun se tänä päivänä katsoi, niin siinä on kaikki kolme eri loppua samassa leffassa sitten mukana. Mulle tämä on mun yksi suosikki murhamysteerielokuvista, ehkä mun numero 1 tässä vaiheessa. Tämä on aivan valtavan hauska leffa. Ja tässä on ihan mielettömän hauskaa komedia, josta parasta puolta tosissaan mun puolesta luo Madeleine Kahn, joka on aivan älyttömän hyvässä liekistässä leffassa. The Flames! The Flames! Love this movie. No sitten, tästä on muuten seuraavia. No sitten vuonna 1988. Ai että, mä muistan sen päivän. Aani, helvetin elävästi. Talvinen päivä. Asuttiin Kierrolahdessa, alueella, missä mun yksi kaveri asui tällä hetkellä, samassa talossa, mutta eri rapussa. Ja me ollaan muistakseni menossa Jyväskylään siinä vaiheessa. Ja mä muistan, missä kohtaa sitä huoneesta, millä telkkarikin oli vielä kaikille lisäksi. Se oli lauantai aamuyötä, muistakseni. Ja silloin Maikkarilla oli vielä semmoinen studiosysteemi. Muistanko oikein? Jos joku muistaa oikein, niin saa muistuttaa oikeinkin. Ja Roger Rabbitin leffa tulee. Mulla ei ollut mitään hajua, mikä leffa on tulossa. Se vaan laitettiin nauhalle, painettiin Jyväskylään, tullaan kotiin ja leffa päälle. Se fiilis oikeasti nähdä tämmöinen leffa, missä piirroshahmot näyttelee ihmishahmon kanssa, niin kuin damn! Ja tää oli vielä ennen Space Jamia, people. Mulla on suuri,
suuri lämpötä tämä elokuva kohtaan. Jos joku antaa tälle vähempiä pisteitä, I don't give a hit. Tämä on mun ehdoton suosikkileffa. Mutta tämä kuitenkin antaa mulle pieniä karmeita karvoja. Eli Christopher Lloyd tässä elokuvassa näyttelee tätä Judge Doomia, joka sitten leffan lopussa paljastuu ihan oikeaksi pahikseksi niin kuin hahmona. Ja kyllä voin sanoa, että meikäläisellekin pentuna tuli pieniä vilunväreitä, kun hän puhui sillä pienellä tavalla. Ja silmistä muodostui semmoiset mukavat tikarit, ja mä olin, ei saakeli, tää on tässä näin. Ihan oikeasti, tää on yksi mun suosikkielokuva kautta aikojen. Tää leffa tiivistää suurimman osan mun lapsuudestakin. Mä oon aina tykännyt tässä siinä valossa, että tää on varmaan nykypäivän joillekin junnulle saattaa ja tai suvulla syntyneelle saattaa ehkä olla vähän erilainen tapaus, mutta mä katson tätä leffa ihan hiton monta kertaa elämäni aikana ja tänäkin päivänä edelleen katon. Tää on nyt nykyään mulle semmoisessa arvossa, että mä oon pikkuhiljaa ruvennut miettimään, että mikä olisi mun suosikkielokuva kautta aikojen. Mä tykkään Ed Woodista, mutta tää nyt pikkuhiljaa saattaa ehkä viedä sen paikan. En tiedä missä vaiheessa, mutta I just can't stop loving this movie. Sitten tämmönen, mikä mulla on listalla ylhäällä, Dream Team, jossakin vaiheessa senkin pyrin katsomaan. Siitä 89, samana vuonna tuli Batman ja kaikki muut hienot elokuvat. Tuli sitten Palo tulevaisuuteen 2, joka sitten tavallaan ennusti tiettyjä asioita meille tämän vuoden, tällekin vuosituhansille mahdolliseksi, mutta meillä kuitenkaan ei välttämättä valitettavasti ole hoverboardia ja meillä lentäviä autoja ei ole, eikä uunia, mikä voisi kasvattaa pienestä pizzasta, semmoisen jumalattoman jättipizzan. Mutta meillä kuitenkin löytyy monia erilaisia ruutuja, löytyy katto-ohjelmistoja ja no sinne päin jotakin semmoista ja kaikkea muuta hauskaa löytyy, mutta meillä ei kuitenkaan valitettavasti ole mitään uutta Jaws-elokuvaa, että se nyt on vähän harmi. Meille vaan tiputettiin 3 lisää, ekan jälkeen siihen sitä jäikin, mutta ei sitä voi koskaan tietää missä vaiheessa Max Spielberg, eli Steven Spielbergin poika ohjaa sen Jaws-elokuvan, mikä sitten tässä elokuvassa mainostetaan sitten. Mutta tämä on vielä kuitenkin tuoreeltaan ihan hyvä semmoinen PT-elokuva. Tässä on äärettömän synkkä tämä leffan loppuosuus mä tykkään tässä myöskin siitä, miten tässä elokuvassa valotetaan vähän erilaisesti tulevaisuutta niin kuin tämmöisessä vähän pienemmässä skaalassa, mutta siellä kuitenkin hienoja ideoita käytetään hyödykseen. Ja tämä oli hieno aina, kun mä tätä leffaa katsoin silloin pentuna, niin miten tämä tai jää semmoisen hienon cliffhangerin, ja sitten kun tuli se länkkäri, mä olisin, että mikä tää on, mun ei kiinnostunut länkkärin siihen aikaan oikeasti ollenkaan. Ja nykypäivänä kiinnostaa ihan helvetisti, joten kyllä mä sen takia 3 tykkään tänäkin päivänäkin, vaikka joidenkin mielessä on vähän heikkoa, että minkä takia westerni, mutta Bob Zemeckis ja Bob Gale halusi tehdä tämän, että laitetaan tää seuraava elokuva sitten westerni aikaan, joten ei varmaan mitään muuta aikaväliä siinä olisi voinut miettiäkään. Ja sitten seuraavana vuonna tuli Palo tulevaisuuteen 3, joka sitten on ihan nyt tästä eteenpäin seuraavaksi sanottuna, tämä on erittäin ihan hyvä mun mielestä. Mä tykkään tästä vielä kuitenkin ja mä tykkään siitä, miten Zemeckis otti mukaan tähän leffaan muutamia vanha-aikaisen western-elokuvien statisteja, joista varmaan tunnettu me joillekin saattaa olla Pat Buttram on yksi näistä nimistä, joka tulee sitten niin kuin ääneltään varmaan mieleen joistakin leffoista. Sitten 90 vuoden aikana tuli myöskin piirroselokuva, missä hän tekee ääninäyttely, eli DuckTales the Movie, Treasure of the Lost Lamp, eli Ankkuronika-elokuva, tai sitä päänimellä onkaan, ja Kadonnelampun metsästys, tai metsästäjä tai arvoitus on jompikumpi tai aarre. Ja tää oli vähän semmonen Indiana Jones juttu Disney on muodossa ja mä olen itse tämän leffan kohdalla ollut
aina silleen, että mä tykkään tästä ihan puoleen toiseen, mutta se ei nykyään mulla enää niin paljon kolahda, niin kun, että mä en nähnyt tätä kun varmaan muutamia kertoja pentuna VHS, että mä myöhemmin katsoin sen silloin, kun mä tein sitä Disney-maratoa, niin mä olin silleen, että it's okay, mutta kyllä voisi vielä yhden mahdollisuuden kuitenkin antaa. Ja tässä elokuvassa Christopher Lloyd tekee äärisuorituksen ja näyttelee Merlok-nimistä pahista. Suomenkielisen ääniversion tässä hahmossa mun mielestä joku antaa Keijo Komppa tai Leo Riuttu. Muistaakseni kuitenkin se taisi olla Keijo Komppa, koska vähän samanlainen äänen sävy. Sitten semmoinen leffa, mikä muistaakseni taisin katsoa aikana joskus Taivaskanavilta sivusilmällä muutama tietyn kohtauksen. Mä en koko leffaa kuitenkaan loppuun asti nähnyt itsessään, mutta Commando, eli Suburban Commando, missä hän näyttelee Hulk Hoganin kanssa. Se mulla on vielä katsomatta, eli saa nähdä missä vaiheessa mä tämänkin katoa, mutta noissa oli se kritikanto sen tietyn lentävän lauseen, että Christ, I was frozen today! Et niin kuin, se ei nyt sitten siitä. Mut sitten 1991 tuli Barry Sonnenfeldin elokuvan debyyttiohjaajana nimellä The Addams Family, perhe Addams. Ja mä en itse niin paljon tiedä näistä Charles Addamsin elokuvista tai näistä töistä mitään. Mä tiedän kuitenkin nämä piirustukset ja kaikki tämmöiset, mutta mä en siinä mielessä kyllä ollut mikään niin kuin Addams Familyn fani. Nämä uudekin leffat, tämä, mikä tein tätä animaatio-elokuvaa, se on ihan mun mielestä ihan fine. Mutta näistä live action -leffoista mä tykkään näistä kahdesta ensimmäisestä tosi paljon, ehkä enemmän kuin kakkosesta, koska siinä on mun lempiherkkukohtia. Mutta tosissaan näissä Addams Family -leffoissa tästä ensimmäisestä lähtien Lloyd näyttelee Fester Setää, niin kanssa yksi hänen tunnetumpia rooleja niin kuin elokuvahistoriassa. Tämä on semmoinen hyvin Lloydille sopiva rooli, ja tämä ensimmäinen elokuva on vielä vähän tämmöinen, missä kaikki toimii hyvin palasinaan kohdallaan, mutta enemmän mä kuitenkin tykkään tästä hahmosta kakkosessa, koska siinä vaiheessa oikeasti Lloyd oikeasti saa nyt sen niin sanotun festar-statuksen, koska tämän leffa-aikana niin tavallaan on tämmöinen huijari homman mukana, tai niin meiningin tarinan sisällä, ja mä erityisesti tykkään siitä tässä, miten tässä leffassa niin avataan meitä Addams Familyn maailmaa. Ja se on vielä vähän semmoinen hyvin suhtkot makaberi ja tämmöinen semmoinen korefesti, etenkin se koulunäytös, missä siis one of the funniest bloody scenes ever in movie history since Brain Dead or Drag Me to Hell mun mielestä ainakin. Ja Christian Ritchie, älyttömän hyvä tässä kohdassa. Mut joo, Addams Family on mullekin leffana vielä ihan semmonen, mistä mä tykkään, mutta kyllä mä nyt kakkosen kuten nojaan tässä vaiheessa, koska se on mun ehdottomia suosikkeja. Sitten tosissaan 93, Ville Vallaton. Ja Ville Vallaton elokuvana on mulle vielä semmonen, että mä tykkään kyllä siitä Walter Matthau, ketään muuta ei voi tähän karusin rooli oikeasti voi kuvitellakaan. Mason Campbell Ville Vallattomana ihan semi-fine, mutta esim. Lea Thompson, Back to the Future-tähti tässäkin leffasta, niin hän on ihan ok Ville äidin roolissa, mutta tässä elokuvassa niin, on tämä, mä muistan, kun tämä pentuna katoin, niin mä en tosiaan silloin tiennyt, kuka on Christopher Lloyd silloinkaan, niin mä katson tätä ensimmäistä kertaa, ja semmoinen hyvin rasvaisen ja pitkän trenchcoatin kulkeva kaveri tulee likaisen hiuksineen semmoisen pienen pojan luokse ja reppi sitä omena irti tikaarin varassa. Ja siis niinku, chills niinku tänä päivänä, kun tämä leffa sai leffan kohtaista katsoa, mutta joo, Lloyd näyttelee tämmöistä hahmoa nimeltä Switchblade Sam, eli tämmöinen ilmeisesti vankilasta karannut tämmöinen tyyppi, joka kulkee sitten täällä lasten alueella ja pöllii musta sinne lasten nukeet ja kaikkea tämmöistä muuta arvotonta tavaraa ja silleen niin, mutta loppujen lopuksi Ville päihittää sen hulmattomien seurauksen. Oh my god, mä katsoin sitä loppukohtaista pentuna liian monen kerran oikeasti.
No sitten samana vuonna RS Family 2. Ja tää oli niitä yksi viimeisimpiä Ron Juliankin elokuvia. Rest in Peace, mahtava näyttelijä, lähti liian aikaisemmilta meidän keskustelusta pois. RS Family 2. elokuva mulle kuitenkin toimii paremmin siinä mielessä, että tässä niin kun tapahtuu mun mielestä ehkä enemmän kuin ensimmäisen verrattuna. Eli niin kuin Morticia ja Gomez on saanut itselleen uuden kuopuksen, joka kulkee nimellä Pubert. Nice name for a kid. Ja sitten nämä kaipaavat sitten perheeseen niin kuin, lastenhoitajaa. Ne saavat mukaan sitten Debbie Zelinskin, jota näyttelee John Cusack. Ja hän sitten on oikeasti tämmöinen miesten nieliä kautta ja killeri, joka sitten rakastuu Festeriin, tietää, että Fester on varakas. Mutta sitten tapahtuukin, että Depe yrittää saada Festerin monen kerran henkilö tässä leffassa. Ja no, eihän se voi mitenkään sitä saada, koska Fester on Adams. Ja sitten nämä Gomezin ja Mortiesen lapset sitten, eli Wednesday ja Paxley, joutuu menemään tämmöiseen kevätleirille tai kesäleirille. Tämä on mun koko siis tässä koko leffasta mun suosikkihetki on nämä kesäleirihetki, missä Peter McNichol ja toi Christy Berensky näyttelee näitä leirijohtajia. Ja nämä on kummatkin ihan miettömän hauskaa niissä rooleissa, kun ne koettaa peittää sen vihan raivon päällä sitten niin kuin näistä pennuista, kun niillä meinaa hermot mennä. Ja tässä on yksi hauskimmista kiitospäivän näyttelmistä, mitä ensimmäisen verrattuna oli se jumattoman raaka merirosvataistelu, mutta tämä niin kuin oikeasti menee ihan mun suosikkeihin, koska tässä, niin kuin, tässä leffassa mun mielestä Christina Ricci tekee paremman suorituksen verrattuna ensimmäiseen elokuvaan. She is so freaking funny oikeasti tässä leffassa. Mutta myös Christopher Lloyd on tässä leffassa tosi hyvä, etenkin niissä kohtaa, missä hän niin kuin oikeasti, niin kuin, ei tajua oikeasti missä ollaan menossa, mutta siinä vaiheessa varmaan ehkä varmaan homma tuli se selvennys, kun hän huomasi, että Depp ei ollutkaan hänen seurassaan monia kertoja ja kaikkea tapahtuu siihen väliin, mutta mietykään tästä leffosta tosi paljon. Tämä on ehdottomasti mun suosikin näistä RS Family-elokuvista. No sitten 94 tuli Riku Kirjamaassa. Mä olin nähnyt tästä vaan pätkiä. En ole muista, kun leffa on nähnyt, tai olen varmaan nähnyt koko leffa, mutta en ole sille loppuun asti. Kuuntelin tästä aikoina äänikirjaa kasetilta ja luin sitä kirjan kautta. Se oli oikeasti hieno aikaa semmoista käsitellä. Nykyään sitä miettii, niin se on aika tylsää, koska joku kertoo sinulle tarina, niin luet sitä asiaa. Joo. Kring. Saataisiin käyttää sivua niin edespäin. Mutta tämä oli semmoinen, mä muistan, kun tätä mainostettiin jonkun leffan jälkeen, jossa on kasetilla tämä leffa, että wow, this looks very good. Mutta mä en ole kuin leffaa silleen sinänsä niin nähnyt pitkään aikaa, mutta sen mä kuitenkin ihan kaikkinen muistan, että Christopher Lloyd näyttelee tässä tätä kirjaston hoitajaa, eli Mr. Deweyta, ja sitten tätä itse The Page Master-hahmo, mikä tämä leffan nimeltä sitä on tämä leffa. Ja tämä on näitä Ted Turner-elokuvia, jossa Ted Turner niin yrittää niin kuin, opettaa lapsia, mutta tämä on muun muassa sen hyvin geneerinen lasten elokuva, mutta mä voin antaa tälle ehkä mahdollisuuden. Mä oon tässä muutenkin mukana nimiä kuten Frank Welker ja Whoopi Goldberg ja Leonard Nimoy ja totta kai Patrick Stewart, että kyllä tämä varmaan ihan hyvä vielä tänäkin päivänä on. Ja tietenkin Macaulay Culkin. Ai jaa, sitten. Tästä löytyy. 97 oli myös sitä aikaa, kun Don Bluthkin teki vielä elokuvia. Don Bluth, jos se oli ihan kaikille tuttu nimi, niin hän teki elokuvia kuten esimerkkinä Maa-aikojen alussa ja Kankarvainen Charlie ja kaikkea tämmöisiä tosi hienoja elokuvia. Ja mutta Anastasia oli niinku semmoinen hänen loppuaikaisen elokuvien, mikä niinku oikeasti vielä näytti tosi komealta. Ja vieläkin tänä päivänä se näyttää komealta. Mä en ole vaan nähnyt tämän elokuvaa monen vuoteen itsekään kokonaisesti. Mutta tässähän on sitten tämän leffan pahiksen roolissa, eli Rasputin. Ja
Tässä muun muassa on äänen rooleissa muun muassa John Cusack, eli Addams Family, John Cusack, Anastasia, John Cusack. Ja sitten muun muassa on Meg Ryan ja Kelsey Grammer ja sitten Hank Azarian, joka näyttelee tämä Bardock, tätä lepakkohahmoa. Ja sitten hetkinen, mitä se muuta olikaan. Monia muitakin nimiä oli, mutta tämä on kuitenkin semmoinen Blood-leffa, mistä oikeastaan mulla on hyvin semmoisia flashback-maisia muistoja, mutta mä kuitenkin muistan, että Christopher Lloyd oli mielenkiintoinen valinta tähän rooliin. Niin mä aikoinaan tykkäsin tästä aika paljon, mä jotenkinlaisia oheistua tätä halusin tästä elokuvasta hankkia, mutta joku päivä mä katson tämän uudestaan, ehkä tänäkin päivänä mahdollisesti, koska tämä on mun mielestä hautumasti Bluthin viimeisiä komeita elokuvia. Sitten Secret-nimin. Ja sitten 99 vuonna, siis ehkä parhaan elokuvan vuonna koskaan, tuli tämmöinen komedia nimeltä Maanmainen ja Marsilainen, eli My Favorite Martian. Mä katsoin tämän viime vuonna ensimmäistä kertaa alusta loppuun Disney Plusan kautta. A horrible movie, man. This movie is so bad. Mutta Jeff Daniels on ihan ok. Christopher Lloyd ihan itse asiassa suhteellisen ok omassa roolissaan, mutta mä en voinut sietää sitä puhuvaa avaruuspukaa, vaikka sen äänenä oli Wayne Knight, mutta silti oikeasti that was so annoying. Ja muutenkin leffa oli semmoinen ihan niinku leffa oikeastaan, mutta it's okay. Et niinku kyllä sen sietämällä pystyy katsomaan. Haluan nähdä tämän leffan, tämän seuraavan Baby Geniuses. Jos kaikki tietää tämän kurvan surullisen kuulun elokuvan Baby Geniuses, jonka on ohjannut Bob Clark, joka ohjasi myöhemmin aikaa sitten, ennen tätä leffa ohjasi Black Christmas-elokuvaa. Tämä semmoinen uranmuutos. Mutta joo, tämä mua kiehtoo. Ihan pelkästään se huono maineensa vuoksi. Tien vaikka joskus voisi tämän katsoakin, koska holy. Ja sitten 99 tuli yksi mun suosikki Jim Carrey-elokuvista, josta myös Japekin puhuu tuossa viimeisimmässä videossaan. Eli Man on the Moon, joka kertoo Andy Kaufmanin tarinan. Ja elokuva enemmän pohjustaa Andyn uran alkuvaiheita ja tiettyjä hetkiä, mutta se ei kuitenkaan mua ei mun mielestä sinänsä haittaa, että se on semmoinen liian täydellinen vibe, koska oikeasti tarvitseeko kaikkien biopikki olla, niin täytyy se kuitenkaan. Ja Andy Kaufman näyttelee hyvin Andy Kaufman, jotenka se on se vitsi siinä. Mutta Christopher Lloyd tekee tässä elokuvassa hän näyttelee itseään, joka näyttää sitä hahmoa siinä taksisarjassa, mikä hän teki Andy Kaufmanin kanssa. Ja hyvin pienehkä rooli, mutta kuitenkin huomaa, miten hän ja DeVittokin. Tosin DeVitto ei näy tässä taksielokuvien, tai tässä taksisarjan kuvauksen aikana tässä elokuvassa, koska DeVittohan tämän elokuvan kohdan näytteli George Shapiro, joka löysi sitten Andy Kaufmanin sitten. Ja niin edespäin, mutta Lloydilla tämmöinen suhteellisen pikkuinen rooli tässä leffassa kuitenkin on, silleen. No sitten, mennäänpä tässä vähän eteenpäin. Tuleekohan täällä enää semmoista, missä mä olisin vielä nähnyt? Koska nekin musta on, no joo, no 2010 tuli Piranha 3D. Tämän mä näin, muistakseni DVD:nä tai Blu-raynä ensimmäistä kertaa. Ja Christopher Lloyd näkyy leffan alussa, ja sit se lähtee pois siitä. Niin kuin, that's it. Ei siinä muuta olekaan. Onko täällä jotain muuta? Onhan täällä yksi tuttu nimi. Varmaan, jos puhutaan huonojen elokuvien yhdestä tunnetummasta helmestä. Tarinahan meni näin. Tämmönen tyyppi, mä nyt en nimeä muista, halusi tehdä tämmösen
Roger Rabbit-elokuvaan, missä kaikki ruokatuotteet tai niinku tämmöiset ruokabrändit on niinku hahmoina. Ja hän suunnitteli tätä elokuvaa tosi pitkälle ja halusi tehdä tästä myöskin kaikenlaisia ohjelmistoita krääsiä. Siis oikeastaan jos haluttiin tietää tämän leffan tarinan, käykää katsomassa Animats-historia tähän leffaan liittyen, koska this movie is really one of the worst animated movies I have ever seen. Oikeasti tämä on aivan jäätävää kurrautta, tämä yritti katsoa. Ja Christopher Lloyd on sanonut tähän leffaan, mutta siis tämän leffan näyttelijäkaartakin on liian utopin oikeastaan. Se löytyy Ed Asner ja Larry Miller, Charlie Sheen, Eva Longoria, you name it, Chris Kattan, täällä on ihan jäätävä määrä porukkaa. Ja Christopher Lloyd näyttelee tämmöistä pahishahmoa, Mr. Clipboard. Mä en nyt uskoa nousta tästä mun tuolista, mutta se hahmo oikeasti kulkee tällä tavalla. Mä niinku... Wow. Ja siis tämän leffan animaatio. Wow. Damn. Joo. Food Fight. Löytyy YouTubesta kokonaisena. Ikävä kyllä. No sitten tuli Piranha 3D. Jatko-osa. Mä en muistanut, että se on jatko-osassakin mukana. No ilmeisesti se sitten oli. No okei. Okay. Ja sitten... No okei, okay, no. Mä en ole tämän leffan fani. Mä nykyään vähän tätä vierastan tätä, koska mä tykkään sen McFarlaneista. Se teki mun mielestä paremman leffan TED-elokuvalla 2012 muistaakseni. Ja sen jälkeen McFarlane teki elokuvaa Miljoona tapaa kuolla lännessä. Ja tää oli aikanaan mun mielestä aika hauska leffa, mutta nykyään katsottuna tää on aika semmonen väkinäisen oloinen tämmönen satiirilänkkäreistä. Ja Christopher Lloyd tekee tässä niin sanotusti semmoisen paluun tähän Emme Brown rooliin sitten, joka on tavallaan tämmöinen pieni cameo. Ja mun mielestä se oli ihan veikeä cameo, mutta se on vaan semmoinen niin kuin Family Guy cameo niin sanotusti, if you know what I mean. Sitten, hitsi mä en muista tästä leffasta niin paljon, mä muistan kuitenkin, että Christopher Lloyd oli mukana myöskin Sin City A Dame to Kill For elokuvassa. Se oli muistaakseni hyvin pikkuinen rooli, mutta se kuitenkin nimi mainitaan, eli Krönik-nimistä hahmoa näytteli. Ja tätä mä en ole vielä katsonutkaan pitkäaikaa tätä Sin City 2, että eikä sekin pitäisi katsoa uudestaan. Mutta ensimmäinen Sin City oli niin hyvä oikeasti, että minkä takia lähtee kokeilemaan uudestaan samaa hommaa. Niin kuin, for why? No sitten oli tämmönen Going in Style vuonna 2017, minkä pääosassa on Morgan Freeman, Michael Caine ja Alan Arkin. Ja ne näyttää tämmöisiä vanhuksia, jotka sitten päättävät tehdä tämmöisiä, muistaakseni tämmöisiä sarjan ryöstöjä, mä muista, oliko ne jotain. Ne yrittää niinku tehdä pankkiryöstöjä. Ja Lloyd näyttelee tässä semmoista hahmoa kuin Milton Kupchak. Mä en muista mikä hahmo tää oli, mutta tää vissi on näiden vanha tuttava, joka suoritti vissi jotain murtohommia. Tästäkin leffasta on ihan aikaa, kun mä muistan niin kaikkea niin hyvin, mutta sen mä kuitenkin muistan, että hän on tämmöisen tehnyt. Ja... no niin, no viimeisin niin sanotusti tämmöinen tunnettu rooli oli viime vuodelta elokuvassa Nobody, missä hän näytteli tämän leffan päähahmon, eli Bob Odenkirkin hahmon isää. Ja mä oletin, että Lloyd, niin kuin tässä näkyy vaan pienessä vanhemmien roolissa, mutta näin ei ollutkaan, hän tekee niin sanotusti semmoisen isomman esiintymisen
leffan loppupäässä action-kohtauksessa voin sanoa, että oli hyvin mielenkiintoista nähdä varmaan tuohon aikaan paljon 23-vuotias Christopher Lloyd ampumassa haulikolla ja tekemässä väkivaltaa, niin kuin holy shit oikeasti. Niin kuin, tähän mennessä on vaan näytellyt pahiksi ja hyviksi ja hulluja professoreita ja jne. Mutta yhtäkkiä tämmöinen niin rooli, niin kuin, teemme oikeasti. Tämä on varmaan mielenkiintoinen ollut hänelle tämmöinen rooli. Seuraavaksi mä ajattelin katsoa Lloydilta tämän The Tender Bar -elokuva, mikä varmasti kiinnostaa Oscarin Oscar näitä kaalan ehdokkaita. Että en tiedä sitten, saanko Lloyd ensimmäistä kertaa ehdokkuuden Oscarissa, ei voi koskaan tietää, mutta senpä sitten näkee, kun ensi viikon tiistaina valitaan nämä seuraavat sitten meille sitten valitsemaan, tai jompikumpi taisi olla. Mutta joo, siinä oli muutaman elokuvan kattaus Christopher Lloydista. Ja Christopher Lloyd on mulle semmoinen näyttäjä, josta mä pidän äärettömän paljon. Ja mä haluan nähdä joitakin leffoja häneltä tosissaan, mitä en ole nähnyt pitkäänkin aikaa, mutta myös semmoisen, mitä mä nähnyt vielä koskaankaan. Ja mä tykkään Lloydin tämmöisestä tavasta näytellä tämmöisiä erilaisia hahmoja, että se hyvin kokeilee niin kuin tietynlaisesti hyviä pahiksien rajoja, että niin kuin, hän pystyy niin kuin tavallaan löytämään sieltä semmoisen ytimen, että häntä ei nähdä siinä samanlaisessa roolissa, että niin kuin jatkossakaan. Eli esimerkkinä, niin kuin, että hän pystyy muokkautumaan tähän Judge Doomiinkin niin kuin täydellisesti, koska mä en oikeasti edes tunnistanut, että se oli kuitenkaan se on sun Lloyd niin kuin siihen aikaan, kun mä katsoin tätä Roger Rabbit-leffaa. Ja Addams Family 2, mä muistaisin aikoinaan pelkäsin ihan helvetistä, että mä pystyn katsomaan sitä leffaa, koska se oli niin, koska mä en ymmärtänyt, että se oli komedia siihen aikaan. Mutta nykyään, kun mä sitä katsoin, niin mä huomaan, miten Christopher Lloyd oikeasti sopeutuu tähän rooliin. Mitään Festerin roolin ja ehdottomasti kakkosessa hän on niin kuin ihan jäätävä parhaimmillaan niin kuin tyyliin monessa rikohtauksessa, missä hän saa olla mukana. Ja etenkin hänen ja Ralph Julian kemiat on ihan mielettömän hyvässä valossa. Ja totta kai unohtamatta kuitenkaan Dr. Emmett L. Brown, joka oikeasti on hänen niin kuin ehkä ikonisimpia suorituksia niin kuin missään elokuvassa. Elikkä hyvin semmoinen aattelevainen ura kuitenkin, että sieltä nyt ei ihan kaikkea kuitenkaan niitä semmoisia helmien rooleja mulla ainakaan löytynyt, mutta kuitenkin nämä kolme, eli Fester ja Emma Brown ja Judge Doom ovat kuitenkin hänen niin tämmöisiä tunnetuimpia rooleja kuitenkin siinä mielessä, ja ykkös mulla ehdottomasti nousee Emma Brown, koska se on semmoinen, hän niin tavallaan teki tämän hahmon, ja se on jäänyt niin hyvin populaarikulttuurihistoriaan, että siitäkin tehtiin oma parodiaversio, se joka tuli sitten muotoon TV-sarjaan Rick and Morty. Että jostakin se kuitenkin lähtee sekin, niin semmoinen innostus jollekin tietylle tekijälle. Ja Christopher on kuitenkin semmoinen, jota ei välttämättä ihan yhdistetä ihan kaikkeen, niin kuin, minkä on kovin tunnettu, koska hän on kuitenkin jotakin TV-esitymisiäkin tehnyt, mä en ihan varma vaan missä kovin muodossa. Monia eri sarjoissa ja animaatiosaralla hän ei ole paljon ollut mukana, paitsi kuitenkin totta kai Anastasia ainakin oli yksi ja The Pagemaster oli yksi ainakin sitten. Ja mutta sen mä kuitenkin muistelisin Lloydiin liittyen, että hän on semmoinen näyttelijä, joka ei tosissaan ole lopettamassa niin kuin näyttely missään vaiheessa, mikä mun mielestä on hyvä kunnioitus niin kuin hänen niin kuin, rakkaudessa niin kuin näyttelyä vielä tietenkin ja se, että hän on voittanut palkintojakin tästä uraa aikana ja tästä työstään, niin eli niin kuin ehdottomasti semmoisen näyttelijä, että niin kuin mun mielestä pääsi arvostaa niin kuin näyttelijänäkin lisää. Ja mä en tiedä, kuka mun seuraava kohde on näistä näyttelijähommista, mutta mä pyrin taas ottaa semmoisen, josta moni ei paljon niin puhukaan, että niin kuin henkilönäkään, että niin kuin olisi hyvä semmoinen lähteä taas etsimään pitkästä aikaa. Että joo, mutta ei mulla muuta.
mitkä on teidän suosikki Christopher Lloyd-elokuvat ja roolisuoritukset ja kenestä mä ottaisin seuraavan videon. Ihan vaan semmonen, mistä voisin koko ajan tehdä sitten tai mielisin itsestä jatkossa. Mä en tiedä, mistä mä seuraavaksi puhun tässä mun kanavalla, mutta mä tässä kuumeisesti odottelen tätä Ghostbusters Afterlife-elokuvaa. Ja ilmeisesti tulee tämän kuun lopussa vuokralle, niin mä pyrin vaikka sen sitten arvostelemaan, onko se ilmestyy sitten kuun lopussa, mutta ennen sitä mä vielä tässä mietin, mistä voisi seuraavaksi puhua. Että varmaan seuraava video, minkä mä käsittelen, on nämä Oscar-ehokkaat. Ja sieltä mä otan sitten omat ehokkaat sitten ylös, että ketkä on voitolla sitä mun mielestä ja semmoista, mutta pidetään nyt peukku, että Suomi pääsee mukaan tähän kisaan. Jos ei voitakaan, niin ei sekään mitään haittaa ole, mutta ei voi, you never know. It could happen. Mutta ei mulla muuta. Mukavaa iltaa, yötä, aamua, iltapäivää. Minun on taas katsottu tätä videota. Nähdään seuraavan kerran sitten, mutta taas näemme. Moi.